Los Mother Dark Knife. Knife Knibetsi. Ai niin sekin saatan. Siellä on kyllä paikkoja missä kämpätä, että jotenkin ei niinku. Aha. Ai? Osuko? Ai vittu, osuhan se! Mulle jäi kaksi. Keuhko paskat tuolla. Okei, eli täältä tullaan niinku vittu, joo. Sitten taas tonne A-alle ei pääse kohta kautta. Ottais mä se yksi kusetus tähän väliin. Vai? Vaikka. Tossakin mä en oikein kerkee, että sä kerkeet nopeammin niinku tonne, niin mä en oikein kerkee vastaakaan tuolta. Tää on vähän huono. Menee vähän saitilla norkoiluksi. Semmonen keppi siinä savussa. Mut muuten ihan nätti savu. Vaikka oli käppi. Tää on pelkkää rappia. En saanut sanoa akot. Vittu kaiva. Olitko? En tiennyt missä se savun reuna. Kuulitko mut sieltä? Savu olisi pitänyt mennä vähän syvemmälle, mä olisin päässyt siihen kulmaan. Vähän epäon. Arvasit sä, et mä olisin. Kuulit sä sen mun hypy sieltä vai? Juu. Nyt mä saan sen A. Ei se mua haittaa. Nyt mä tulin niin nopeesti silleen, että et sä kuulis mua, niin sua vastaan mä kerkisin tuohon. Niin.
Ei vittu. On ihan varma, että sä menet alle. Kerkeä. Huhhuh. Ai niin, meillä on se Aakio. Mä menin niinku midistä niinku aalle päin silleen niinku hitaasti ja kuuntelin siellä ja vähän oottelin, sit kuuntelin, sä heittelit savuja ja kaikkea tonne B:lle. Sit mä lähdin tulee vähän niinku B:lle päin, mutta sit siinä niinku puolessa välissä silleen, et ei vittu, jos se nyt feikkaakin tuli B ja sit se meneekin aalle, vittu. Sit lähdin takas sinne. Kun sä sait pläntittyä, niin mä olin siellä B-vittu saitilla. Aivan. Kummalla sä nyt oot taas? No comments. Ei! Mä olin taas menossa vittu midistä tonne vitu aalle. Kuulin, että lensi vittu smoke niin vitu pitkältä, että se on joku kusetus smoke. No käänteistä psykotologiaa. Psykotologia. Sä osaat tän kusettamisen näköjään. Arvaa, onko taas aalla vittu? Kyllä mä tiiä, se oli ihan niinku... No en mä kerkee enää sen. Ihan varma, että sä menet nyt vittu tuonne aalle. Niin mäkin olin menossa, mutta siis mä toisin vaan, että tässä feikkis muke jonnekin sinne päin vittu. Et oo vittu tosissas. Vittu mä vihaan sua, saatanan kyrpä. Mun pelkkä pistooli sit.
No eikä mulla vittu savua. Ja kuolema! Se oli vika rundi. Vittu, kaikki muut paitsi savu mulla oli vittu, kun heiti sen tänne vitun peelle. Ei jumalauta. Mä olin vähän hämilläni tuolla saitilla, että mihin vittu mun pitäis mennä. Tani on alla. Niin. No juu. Ai vittu, se käytti sen saman tien vittu. Heti. Ai vittu! Vittu, mä en tajunnut, että sä juokset niin pitkälle. Sinne meni sun aas vittu. No mitä, se on simppeli, tulee vaan peli. Ei tarvi miettiä. Jätkä käytti ekalla runnilla ja mä vikalla. Ei ihan putki. Olitko vähän valo? No sä et vissiin ollu vittu. Eh. Heitin vissiin vittu. Ensin valo itteni ja sä et olit sä omissa vai? Joo, ah. Omissa ja sun vittu. Mä heitin kans valoa sieltä, niin sä menit niinku tuplavaloihin vissiin. Oho, vittu logi. Kun mä feikki plänttäsin, sit otin aina M4, tai se vittu sinne kuteen. Mä ihmettelin mikä vittu. Sit meni feikki plänttäämään, sit otin lataa. Täällä on pistolien nopeesti. Nopeesti! Ihan baniksi. Vittu, miltä toi näyttää, tää lataus vittu pure. Kipas lähtee itekseen irti ja toinen tulee. 88.
Joo, ehkä mä tuun kuolemaan ja selitän sitten, mitä tossa tapahtui. Tai sitten vittu et! Sä heitit tossa savun, mä heitin sen toisen flashyn siihen. Niin. Mä olin hyppäämässä selkeällä sinne vittu sisään. Niin heitin 360 sit vittu. Tulikin takas ulos sieltä vittu. Kiersit sä vai missä pitäis? Oli siis savus. Sit kun se meni bländille, niin me tuli savusta sun taakka. Tietys. Nobody knows. Jotenkin. Tasasta. Oo. Kyllä sanoa, että saatana. Jos taas ollut Wingman, niin mä oisin voittanut. Missäköhän sä oot? En tiedä. Mut missäköhän mä oon? No en tiedä sitäkään. No en tiedä, jos sä oot. Mä kuulin, kun sä niinku hyppäsit jostain alas, mutta mä luulin, että sä tulit siihen vateriin. Enkä yrittänyt kyllä edes hämätä, että olisin tullut. En muista, että mistä se ääni tuli. Perkele. Jäi vähän tommonen käppi, nätti, rappi. Vähän.
Vittua. Tätä jännittää. No, sulla on joku varma paikka jossain. Miks sun pitää aina olla piilos? Mä oon CT, bro. Miks te voi vaan vittu tulla siihen? Vittu! Miks mä paljastin itteni? Tiedätkö sä yhtään missä mä oon? Ei mitään hajua ollu. No ei tietenkään ollu, vittu sun puheet vähän sekunti mua nyt. Kyllä täytyy sanoa, että ihan rupesit puhumaan, niin vittu. Mä menin jotenkin ihan vitu, tiedätkö, paskaksi siitä. Miten sä nyt silleen menit? En mä tiedä, pitäis ottaa rahapelejä, niin ehkä ei menis. Taas kun sä oot jossain piilossa. No vittu, sinä oot ainakin varmaan aalla. Vittu, et nykii. Mistä arvasit? Paitsi et en mä saa mennä sinne. Oletko siinä koko ajan? Tolpan takana olin ehkä 15-20 sekuntia. Mä en perkele tajunnut, että se futsi. Jatkoaika näköjään, hei. No. Saaks jatkoajalla mennä B:lle? Eikö ole? Ei tietenkään. Se on se yksi kerta. No. Kiitti Aakosta, bro. No noin hyvä. Onks tää jatkoaika nyt tälleen, että mua on vittu Terolla saatana koko jatkoajalla? Ei, kun tää on 3-3. Eli paras kuudesta periaatteessa, niin... Ai! Ei! Miks mä huusin ai? Miks mä huusin ai? Vittu sä olet tyhmiä. Vittu tämähän on ihan jännä peli oikeesti, saatana, kun miettii kuin tasainen. Vittu tää on hyvä moppi meille. Mä oon hävinnyt tän rundin. 50 sekkaa hyvää jäljellä. Mä oon hävinnyt tän. Nyt sä taas yrität jotain vittu hämätä mua sun. En yritä, kun mä oon ihan oikeesti hävinnyt.
Et sä voit tietää sitä etukäteen. Kyllä mä voin tietää. Mä en ei saitille. Mä oon hävinnyt. Mä oon hävinnyt. Mä en ei saitille. No ei tänne. Miksi sä etis saitille? No kun en ei. Fuck you, tontsa. Joo, se oli siinä. Tämä olisi ehtinyt blene. Suunnitelma vähän kusikon. Eli yhden kerran saa mennä alle. Sä et tullut sieltä, mä kyttäsin sun aika kauan yhdestä paikasta, mutta sä et tullut sieltä, niin sit mä en oikein tulla avikalla enää pärjää. Niin vähän aikaa. Niin joo joo. Ei saa kusettaa enää vittu. Ei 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 ei. Kuulitko mun hypyn siinä? No, tää taisi olla häviä. Ja menin kattomaan tyhjään. Kuulee, että sä juoksit siinä. Sitten pieni askele ja heti vittuun. Vittu, nyt lakaa ihan huolella. Mä oon pysähtynyt. Ei, toimii taas. Okei. Okay. Sä näit nyt siinä. Miks mä piikkasin takaisin? Aina kun näkee toisen, niin se näkee sen. Tiedätkö, kuinka tiukka matsi toi oli oikeesti? Tiukin, mitä ihan meillä on ikinä tiukka ollut. Toi oli hyvä. Jep. Toi oli hyvä. Tästä ei tule kyllä videota. Kyllä tästä tuli jo Twitchiin videota. Ai perkele. Kyllä tästä tulee video.